Terve Jari ja tervetuloa Pallo TV:lle. Kiitos paljon. Tuli mukaan tähän IFK Mariehamnin valmennusryhmään, kun kävi ilmi, että Daniel Normeenillä ei ollut nämä liigavalmentajalta vaadittavat lisenssiasiat kunnossa. Miten teidän yhteistyö on sujunut ja minkälainen teillä on työjako? Yhteistyö sujuu erinomaisesti. Dani Normeen on hieno ihminen ja hyvä valmentaja. Ja työjako on selkeä. Hän on päävalmentaja, minä olen apuvalmentaja. Ja mun tehtäviin kuuluu muun muassa videoanalyysit vastustajista. Pitää tehdä eteen klippejä. Harjoituksissa vedän syöttöreenejä, pienpeliharjoitteita. Ja laitan kentän aina valmiiksi, ennen kuin joukkue tulee kentälle. Ja kaikennäköistä muuta pientä, mutta tärkein, mä pidän eteen tuo pelianalyysin tekeminen vastustajasta, on tärkein minun mielestä mun tehtävä. Joo. No mitä IFK Mariehamnin alkukausi on näyttänyt sun silmissä? Se sivusta katsottuna se on aikamoista aaltoliikettä, mutta viiden viime ottelun kuntopuntari näyttää 2 voittoa, 2 tasapeliä, 1 tappio. Mm. Niin antaisi ymmärtää, että nyt olisi niinku kurssi kääntymässä ja oikea suunta löytymässä. Onko tulkinta oikea? On. Kyllä se on just näitä. Aloitettiin ihan hyvin kausi ja sitten tuli semmoinen suvanne pikkusen siinä. Ja nyt on viimeiset 4 peliä mennyt, ei ole hävitty pelejä. Että se on positiivista. Mm. Joo. Mikä siinä oikein hiersi siinä alkukaudessa? No paljon uusia pelaajia. Tietenkin se on iso juttu. Mariehaminassa vaihtui varmaan, jos on 22 pelaajaa, niin yli puolet on uusia pelaajia. Että saada, ja ne kaikki ei tullut heti tammikuussa, vaan niitä tuli niin kuin helmikuussa, jopa maaliskuussakin saattoi joku tulla. Että se on se iso juttu siinä, että pelaajat oppii pikkuhiljaa tuntemaan toisensa. Ja kuka on nopea, kuka on hidas ja kuka on hyvä syöttäjä, kuka näkee kentän mitenkin. Ja kaikki tuommoiset pienet asiat sitten rupesi loksahtelemaan kohdalle. Ja se on se tärkeä juttu. Pelaajat oppii tunteen toisensa, niin se on peli kulkee sitten sitä kautta paremmin myös. Joo. Eihän teillä tuloksellisesti, vaikka siinä tulikin tappioita peräjälkeen jossain kohtaa, niin pelillisestihän teillä ei kuitenkaan niin kuin ollut pienimaallisia tappioita, että just. Eihän se peli niin pahasti ole kangertanut. Ei todella. Ihan oikeassa oot, että hyvin tässä suurin tappio on meillä Interia vastaan vieraissa 4-1. On kaikki muut on semmoisen yhden maalin voitto tai tappio tai tasureita tai tällaisia, että hyvin tasaista on ollut. Ja nyt vaan toivotan, että tämä trendi nyt jatkuisi, että ainakaan hävitä pelejä. Se on mulle itsellä aina semmoinen, että kunhan ei häviä peliä, niin se on tärkeää. Joo. Miten sä luonnehtisit? Nyt ollaan suunnilleen puolivärin crowissa, jos näin sanotaan. Niin. Missä teidän pelilliset kehityskohteet on juuri tällä hetkellä? Hyökkäyspeli, maalinteko. Viimeisessä pelissä 34 laukausta, muistaakseni 34 tai 32 laukausta, niistä 12 maalia kohti. Vain, niin mun isosta määrästä. HIFK:llä oli vastustajalla oli 4 laukausta ja niistä 2 meni maalia kohti. Että meillä on paljon petraamista siinä viimeisen kolmanneksen pelaamisessa. Puolustuspelaaminen on onnistunut hyvin ja keskialueella pelin rakentamiset ja ihan hyvää. Mutta sitten se viimeinen kolmannes, siellä ne yleensä, niin kuin kaikki tietää, että siellä ne pisteet jaetaan. Mm. No mikä lääkkeeksi, kun viimeisellä kolmanneksella hiertää? No, pikkusen malttia. Minun mielestä niin kuin, me ollaan päästy sinne niin kuin, ikään kuin viimeisen kolmanneksi aika paljon, mutta meillä loppuu maltti siinä. Pikkusen hosuuta ja hätäillään ratkaisun kanssa, että voisi ehkä katsoa pikkusen vielä 1 tai 2 syöttöä, vielä hakea vielä hyvää paikkaa, että pääsee sinne todella hyville maalipaikoille, siihen rankkupisteen ja 5. viivan väliin, että sinne pääsee, että liian kaukaa pyritty ikään kuin ratkomaan pelejä monta kertaa. No, sulla on pitkä kokemus Veikkausliigasta ja Veikkausliigan valmentamisesta. Miltä se sun silmi on näyttänyt nyt viime vuosina? Onko Veikkausliigan pelaaminen kehittynyt ja jos on, niin mihin suuntaan sä näet sen kehittyä? On minun mielestä positiivisen suuntaan sillä, että semmoinen pallohierominen on vähentynyt paljon sillä, että tietenkin on joitakin joukkoja, jotka HJK Honka, ne pelaa semmoista pallohallintapeliä, jossa syöttöjen kautta se on ihan ok. Mutta kyllä heilläkin on se kuitenkin se halu mennä niin kuin eteenpäin ja pelata syvyyteen palloja ja mennä ja maalinteko mielessä ja halu voittaa ja semmoinen, että se on minun mielestä hyvä asia Suomen jalkapallossa, että on se, pelataan niin kuin rohkeammin eteenpäin ja yleisö tulee katsomaan pelejä sitten, kun peli on viihdyttävämpää, että se on tylsä katto, kun 50 syöttöä, toinen joukkue vetää 50 syöttöä putkeen ja ei tapahdu mitään, niin se on minun mielestä mennyt eteenpäin ja vauhtia on tullut peliin minun mielestä viimeisen 5-6 vuoden aikana niin kuin Veikkausliigaan lisää.
Joo. No, mennäänpä arkeen takaisin. Ensi lauantaina on sitten teillä vuorossa vieraspeli HJK:ta vastaan. Joo. Mitä siltä peliltä on odotettavissa? No, erittäin mielenkiintoinen, kun HJK pelaa. Kaikki tiedetään, että HJK pelaa nyt pelin tänään ja sitten niillä on viikolla, onko se keskiviikko, taitaa olla mitä Eurooppa-liigan pelejä, mitä ne on konferenssia vai mitä ne pelaa Champions Leaguea, niin kuitenkin Eurooppa-pelejä on teillä, ne on aika kova otteluohjelma ja me päästään pelaamaan sit niitä vastaan siinä, kun ne on pelannut nyt viikonloppuna tänään ja sitten keskellä viikkoa peliin, niin kovaan peliin joutuvat pelaamaan, niin miten se vaikuttaa heihin? Se voi olla, että se ei vaikuta mitenkään, mutta että siinä on ehkä pienoinen etu meillä. Me voitettiin HJK eka pelissä kotona 2-1, että meillä on hyvät positiiviset muistot kyllä HJK-peleissä, että pelaajat kyllä uskoo ja luottaa, että me pystytään HJK voittamaan. Joo. Kiitoksia Jari ja kireitä siimoja. Joo, kiitos samoin.